tuossa taas tavannut tämä Väinö Linnan täällä Pohjan tähden alla on Koivusolon ohjaamana tullut televisiosta ja mä en ymmärrä, mulla on kauhean kiinnostus katsella aina näitä vanhoja historiallisia tapahtumia ja lukee niistä. Ja mä oon varmaan jotenkin sadisti vai mitenkään, kun mä niitä haluan katsoa. Mutta hirveästi se kyllä nostattaa sellaista tunnetta, että jotakin tarvitsisi nyt tänä päivänäkin tehdä. Eli tota niin, taisteltu on ennen ja taistellaan sitä tarvitsee nyt. Mä oon kuullut sellaiseen yhteiskuntaluokkaan, joka on joutunut aina taistelemaan eduistansa. Mutta en mä haluaisi, että meidän pitäisi mennä sellaiseen, mitä täällä Pohjan tähden alla, eli 18 vuoden sota. Siinä on kamalaraakoja tapauksia ja toivotaan, että niitä tulisi kenenkään kohdalle. Mutta kaikista huolimatta silloinkin, niin vaikka oikeisto ja talousihmiset vastusti, niin saatiin, siis eduskunta kuitenkin sääti näitä lakeja, eli torpat ja mäkituvat oli mahdollista lunastaa itselle. Siis edettiin, oliko se sitten sen taistelun myötä vai mistä se sitten tuli. Vähin eri saatiin siitä hyvin rakennettua tätä hyvinvointivaltiota. Tuli progressiiviset verotukset, oppivelvollisuudet, lapsilliset, kaikki muistaa, kuinka aina sanotaan, että äidit tuiman näköisenä meni ja marssi lapsilliset. Tuli kansaneläke, työttömyysturva ja sitten myös kolmas lomaviikko. Työeläke, sairausvakuutus, 40 tuntien työviikko, eli tämmöisiä paljon on saatu aikaa. Tällä tai toisella, mikä se on se kosti ollut? Mutta sitten keksittiin, että ainakin pitää terveyspalvelut pistää, niitä pitää, ne maksaa liikaa, pitää ainakin jotenkin rahoittaa toisiin, tuli terveyskeskusmaksu. Ja siihen aikaan moni sanoi sitä, että joo, kyllä nyt on terveyskeskusmaksu kyetään maksaa, että kyllähän sitä täyttikin jotakin maksaa. Mä silloin sanon kanssa monelle, että yhden aikaa sehän on niin kuin antaisi pikkusormi ja sitten vierää kohta koko käsi. Ja niinhän siinä on tullut käyneeksi. Ja aina vaan edelleen ja edelleen. Oikeastaan nopeammalla tahdilla näitä uusia heikennyksiä kuin mitä me ehditään edes tajuta. Aina on jo valmiina joku uusi paukku tulossa. Muun muassa sairausvakuutuksen rahoituspohjaa on heikennetty työnantajan sosiaaliturvamaksuista. Sairausvakuutusmaksu on mennyt pois. No siitähän seuraa ilman muuta automaattisesti, että ei mitenkään pystytä pitämään sitä tasoa niissä korvauksissa. Ja etuuksia on supistettu ja niinhän tehtiin taas sitä vuoden alusta tai oikeastaan nyt helmikuun alusta tulee monia muutoksia. Lääkekorvauksiin, tutkimukset ja hoidot kärsi kaikkein eniten. Matkoihin tuli oma vastuuta selvästi lisää. Eli siis kaikki käytiin tarkalleen läpi. Säästöjä piti löytää ja nyt on sitten vielä tulossa tämä ihana sote-uudistus. Siis millä me torpataan nämä kaikki ajatukset? Ei sellaista sote-uudistustakaan ei pitäisi laittaa niinku ollenkaan alulle eikä kenenkään keksiäkään edes. Eli esimerkiksi Pirkanmaallakin vaan Tampere on sellainen, joka pystyisi hoitaa terveyspalvelut laajan perustason mukaisesti, eli joka kuuluisi myös sit erityispalveluja, että muut kunnat, jotka tässä ympärillä on, niin ne ei pystyisi, ne pitäisi liittää ilmeisesti tuohon Tampereeseen vai mihinkään keskenään tietysti voisi liittyä. Ne on hajallaankin, että alueet, ja jos minä johonkin syrjimmälle Lappiin ja tänne maaseudulle, niin johon vielä tulee suurempia ongelmia ihmisille liikkua ja kulkea näihin terveyspalveluihin sairaanhoitoon. Meillä Nokialla on oikeastaan aika tyytyväisiäkin, tai en tiedä miten kaikki ihmiset sen kokee. Mutta niin kuin olen terveyskeskuksen omien ihmisten kanssa puhunut, että niillä ei olisi niin kuin mitään hätäpäivää, että nyt on saatu kaiken oikeastaan oma gynekologi on olemassa, oma kirurgi on olemassa, oma sisätautien erikoislääkäri on olemassa ja mitä muutakin, mutta sitten on pystytty. Mitä? Geriatria ja muuta. Niin on, geriatrikin on saatu
Ja sitten on ostopalveluna saatu ilmeisesti näitä tämmöisiä kuurologikietoilla niin tyytyväisiä, että suhteellisen reilusti saadaan, että ihmiset saa niin kuin hoitoa, että ei ne jää paitsi sitä. No, mä kysyin vaan, että no, ootteko te nyt varmaan, että tämä jatkuu sitten tämmöisenä hyvänä? Joo, sehän on politiikoista kiinni, sanottiin heti. Eli että miten poliittisesti tehdään päätöksiä? No meidänhän täytyisi totta kai sitten vaikuttaa näihin päätöksiin, että me saataisiin pysyä edes tämäkin ja mieluummin vielä kehittää tätä meidän terveyspalveluja. Mutta niin kuin tänään meidän kaupunginjohtaja sanoi, niin me ollaan kaikki kyllä sitä mieltä, että mihinkä tämmöisiin yhdistymisiin me ei mennä, että me pystyttäisiin kyllä hyvin hoitaa tämä oma sektorimme, mutta katsotaan nyt, miten se sen kanssa käy, kun tämän sote-uudistuksen myötä tulee meillekin se selvitystä, mitä se sitten tarkoittaa. Voidaanko me sillä mitään, vaikka kaikki puolueet ja virkamiehet ja luottamushenkilöt, valtuutetut oltaisiin sitä mieltä, että me jatketaan itse omilla konsteillamme. Mutta mitä meidän oikein pitäisi tehdä, niin mä kyllä kaipaan ihan teiltä kaikilta vähän sitä semmoista omaa näkemystä ja käsitystä. Päivi Juliashan on tutkinut suomalaista hyvinvointivaltiota ja päässyt esiin monissa jutuissa, monissa julkisissa medioissa. Nyt viimeksi oli ainakin ET-lehdessä juttu. Ja hän näkee, että usein nämä on saatu aikanaan nämä uudistukset, niin marssien. Niin kuin todella äidit on mennyt juppusen näköisenä ja marssin ei vaatinut lapsilisiä. Mutta miten me saataisiin sitten ihmiset tämmöiseen samaan rimaan kuin silloin, että ne lähtee marsseille? Minusta tuntuu, että kaikki on aina ajattelee, että menkää muut. Mutta ei niin kuin vaivauduta näkee. Ja toisaalta sitten varmaan on menossa sekin vaihe, kun mitä tiedonantajassa tämä Jokisalo kirjoitti sieltä Saksan maalta, niin siellähän on aika siis moneen kertaan varmaan koko maapallolla historiassa on ollut näitä. Noita sahalaisia tilanteita, että on menty alaspäin ja heikennetty, että olisi löytyisikö sieltä historiasta meille jotakin kannustinta. Että ihan samantapainen meno on nyt menossa. Ajetaan alas kaikkien mahdollista. Ja sitten osa porukasta, joka tulee jotenkin toimeen omillaan, se pelkää, että menettää sen oman osuutensa siinä. Että enää päälle, että hänkin joutuu työttömyyksi, hekin joutuu huonolle toimeen tulolle. Se tässä Ulia se painottaa paljon tätä AY-liikkeen roolia. Että en tiedä, miten hän näki sen sitten muun kansan osalta, mutta sanoisin kyllä minäkin, että AY-liikettä pitäisi saada jotenkin vahvemmaksi. Se on kyllä heikentynyt sen teho ja sen yhteistoiminta. Ja mä en tiedä, kuinka paljon siinä sitten on tämä sosiaalidemokraattien heilahtelu, niistä ei kyllä koskaan tiedä valtuustossa eikä missään muuallakaan. Mitä ne oikeasti sitten on mieltä? Meilläkin on ollut silloin aikanaan tämä meillä Koskemäkeen rakennettiin, korjattiin ensiksi peruskorjattiin yhtä koulua ja siinä yhteydessä vedettiin ylös yli piirustuksista hammashoito, että sinne ei niin kuin lainkaan perustettu siitä sitä hammashoitotiloja. Ja sitten me vaadittiin, kun seuraavaa peruskorjattiin, että sinne täytyy nyt sitten tulla ne siihen toiseen vieressä olevaan kouluun tämä mahdollisuus, ettei sieltä asti tarvitse lähteä koululaisetkin tänne keskustaan hammashoitoon. Ja ensiksi oli kyllä meillä vastustusta, demaritkin vastusti sitä, mä en tiedä mitä niillä oikein oli mielessä, ne vastusti niin paljon, että meille tulisi koko koulun remonttiin lisäkustannuksia, koska se venähti se sitten se varsinainen rakentaminen. Kuitenkin ne sitten niinku siihen suostui. Ja sitten saatiin läpi tämä juttu meneen. Että mikä sen aiheutti sitten, että ne suostui siihen? Se on mulle kyllä mysteeri. Mä en tiedä, osaako Herkku tähän asiaan mitään sanoa, mutta joka tapauksessa... Kyllä osaan. No hyvä, sä voit... Kyllä vanhempainen yhdistykset sillä koulualueella otti niin kauheasti kansmekkalaa siitä, että heidän koululaisialla tämä riepottaa toiselle puolelle Nokiaa, niin poliitikot joutuu kuuntelemaan kuntalaisten ääntä. Just joo. Mutta kaikki tämmöiset pitäisi niin kuin meidänkin siellä ajoissa tietää, mihin pitää tarttua. Se kansalaisten painostus on yksi, täytyisi vaan saada se porukka kiinnostua siitä, että miten me niinkö
Miten me niin kuin saadaan painostettua mahdollisimman paljon? Ja ammattiyhdistysliikkeessä on sama juttu, siellä kyllä kanssa on hajallaan, kun on nämä demarit ja vetävät aina mitä sattuu milloinkin. Ja nyt vasemmistoliittokin varmaan saattaa mennä mieluummin niiden kanssa kuin meitä. Makkialla meillä on kyllä sikäli hyvin, että nyt me on saatu vasemmistoliitto kiinnostua meidänkin asioista ja ne halusi tehdä yhteistyötä näissä paikkajaoissa. Että kun riittävän alas mennään, niin ehkä sinä sitten herätään. No miksi me ei niin saada sitten näitä marssijoita riittävästi liikkeelle? Johtuuko se siitä, että me yritetään niin kuin halata koko, syleillä koko maailmaa? Kaikki asiat pitäisi kerralla saada kuntoon. Että pitäisikö se olla joku yksi asia kerralla, niin kuin silloin aikanaan se lapsilisäasia? Se oli sen hetkinen ja se piti saada. Toisella kertaa vietiin joku toinen juttu. Että siihen näihin haluaisin kyllä niin kuin kaikkien kantoja. Nyt meillä on tällä hetkellä Nokialla tämä yöpäivystyksen siirto tuonne Tampereen Akutaan, että miten meillä siinä käy. Siitä on nyt vasemmisto onneksi päässyt jyrään oikeistoon sen verran, että vielä ei ole, mutta koko ajan on sellainen takapakkeita. No jos sitten ensi vuonna tai toiseen seuraavana vuonna. Mutta että ne väittävät meille, että mitä järkeä pitää sitä täällä. Vaan että se on ihan tunneasia. Mutta kyllä se musta aika ikävä on, jos yksi, kaksi itsekin tarvitsisi sitä, niin ei sitten kyllä mikään tunneasia enää ole, kun tarvitsisi lähteä jokin kauhean kauaksi. No ei Nokialta nyt Tampereelle ole paljon matkaa, mutta ajatelkaa, missä maaseudulla ollaan, niin kyllä jo tuleekin matkaa. Niin hätätapauksissa menee. Mutta joukkovoimaa pitäisi saada marsseilla. Saatiin silloin sosiaaliturva-aikaa. Ja vaikka silloinkin poliittinen oikeisto, poliittinen ja taloudellinen valta jyräs. Ehkä siinä kuitenkin jotenkin oli saatu sitä, niin kuin täällä toi Heinonenkin puhui siitä SKDL:n reiästä, niin SKDL:llä oli silloin ja vasemmistolla vähän enemmän voimaa. Että se onnistui tietysti senkin takia, mutta olihan tässä Lipposen hallituskin voimansa vallassa ja ei siinä kyllä mitään päinvastoin. Siinä mentiin vähän lujempaakin vissiin kuin oikeiston ollessa takapakkia. Asioista on pidettävä tiukasti kiinni. Ja niitä on selvitettävä uudestaan ja uudestaan toistaa ihmisille sekä nenäkkäin että lehtikirjoituksilla, että mitä tässä on oikein tapahtumassa, että tarvitaan voimaa saadaksemme asiat hoituun. Ja ihmiset pitää saada innostua kanssa asioista. Ja sitten on tämmöinen vertaistuki, kun mekin ollaan täällä koolla, niin minusta se on aika tärkeää, että nukkuuttaisiin toistemme mielipiteitä ja saadaan vahvistusta siitä ja luottamusta siitä. Ja ideoita, mitä enemmän on väkeä paikalla, niin varmaan kerääntyy niitäkin. Ja toivoisin, että nytkin te sieltä nyt esittäisitte millaisia kokemuksia ja tuntemuksia muualla teillä on ollut ja mitä temppuja voitaisiin näissä käyttää. Nimenkeruu, adressit, aloitteet sekä kansalaiset että valtuustoaloitteet, niin mun mielestä ne on kyllä aika tyhjän kanssa sikäli, että kyllähän ne saattaa herättää ihmisiä kiinnostuun asiasta, mutta vastaukset on kaikkiin yleensä, että ei ole enemmän aihetta. Mutta ihan puhuttaisin nyt teille puheenvuoroja. Kiitoksia Tuula.